Tämä Don Venenon kartanohan on todella suuri. Vieköhän tämä ovi keittiöön. Terve! Terve. Me leivottiin sulle kakku. Tämmönen kakku. Ole hyvä. Ilkakku. Ilokakku. Perkele! Se on ilkakku! 52 kertaa ollaan tämän vuoden aikana tehty ja syöty. Sun pitäis tietää mikä on ilkakku! Perkele! Miten sä oikein syö? Mimmonen kakku tää on? Perkele! Miks ootte leiponu jäisen kakun? Minä olen kokki punainen. Minä olen kokki vihreä. Olen kokki peike. Ja onhan nimeni tuon vetenoja. Mutta missä kokki sininen? Voitamaton tohtori Syker on. Temppu tuntee, koska ne kiipeliin jää. Olen kokki sininen. Pojat, mä menen käymään kaupassa. Kaupassa! Kakkois nyt uunissa. Mitä seuraavaksi? Leikitään piilosta. Joo. Sä laskit 1,5 miljoonaa. Yks, kaks, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. 10 100, 10 101, 10 102, 10 103. Miljoona 499,995. Miljoona 499,996. 1,499,990. 1,500,000. Löysin! Hahaha! Oi pahuus! Oi jumalauta! Äkkiä! Tää oli aavistuksen liian kauan. Nyt kävi näin. Näin kävi tällä kertaa. Nyt ei saatu kakkua oikein. Perkele! Nyt ulos! Satahan täältä näin! Ulos! Taas te ohitte varmaan sitä 1,5 miljoonan piilosta, missä lasketaan niin moneen. Nyt painutte pojalla pois! Ai! Tekee pahaa, kun lyö mahaa.
Tekee pahaa, kun lyö mahaa. Ai tekee pahaa, kun lyö mahaa. Ai. Moska roski, jos tämä saa sinne ennen. Nyt se menee sinne. Eihän nimeni turhan ole tuon vedennoja. Mutta missä kokki sininen on? No, mitä väliä?